Mä päätin eilen kello 2:00 jotain, että mä en twiittaa tänään, mut sit mä heräsin äsken siihen, että esimerkiksi yksi ihana Sami oli favettanut yhden mun twiitin ja mä oikeesti meinasin sekoota. Ei niin. Osaan puhua taas, kun heräsin just sekunti sitten. Mut siis se oota. Jap. Nyt mä oon tosiaankin väsynyt. Vanha klisee väsynyt, mutta onnellinen. Sami, jos Sami kattoo tätä joskus, mikä on kyllä maailman epätodennäköisintä. Niin. Ootte tehnyt tosi hyvän levyn. Ja ootte niin tärkeitä mulle. Niin jäätävän tärkeitä mulle. Sä ette tajua, kuinka tärkeä sä oot mulle, Sami. Ja koko bändi itse asiassa. Mut siis niin, hei.